poliisi. Hei, siellä on joku kamera. Arpoja myynnissä. Joo, eli ollaan täällä Yyteri-leirintäalueella Konepyöräklubin järjestämässä Yyteri-miittingissä, joka on länsirannikon suurin motoristitapahtuma. Meillä on odotus semmoinen 700 ihmistä tänne. Ja mä oon tosiaan tämän tapahtuman rallipäällikkö Aro Koiviston Noora. Ja tää on nyt 27. miittingi, kun me järjestetään. Ja alkujaan 93 vuonna järjestettiin ensimmäinen. Muutaman kerran erinäköisistä syistä ollut vuosien varrella. Muun muassa koronavuosi 2020 jouduttiin peruun. Välillä oli 4 vuotta tuolla Pitkäjärvellä järjestettiin. Silloin oltiin nimellä Pitkäjärvi-miittingi, mutta sitten palattiin takaisin tänne Yyteriin ja ollaan sitten täällä oltu jo taas usein vuosia. Tää on tämmönen viikonlopun tapahtuma, missä sitten motoristit, samanhenkiset ihmiset tulee tänne ja täällä ei ole pyörän merkillä eikä mallilla mitään merkitystä, ei ole mikään merkki viikonloppu. Ja ikää myös tosi laajasti, että osalla on ihan niin kuin lapsia mukana. Ja sitten meillä vanhimmat taitaa ruveta olla jo 80. Ja mikä hienoa, niin meillä tulee joka vuosi myös niin kuin ulkomailta väkeä. Et tänäänkin meillä on tän saapunut jo Ranskasta yksi motoristi, yksi on tullut Saksasta ja kuulin jo, että Ruotsistakin on vielä väkeä tulossa. Karkkipussi, sit pitää tulla pesukinnas. Sinisestä pussista, noin sun pesukinnas. Esko tuo! Tää on mamma. Tää on äiti. 80. Tää on äitille. 80. Sieltä tuo niin punaisesta pussista, tuo niin kasvomassa. Joka arpa nuori. Mä oon Malla, ikä on 65 vuotta, eläkeläinen ja naismotoristi. Ja oon mukana aktiivisesti tässä Yyteri-miittingin tai konepyöräklubin toiminnassa. Ja suosittelen lämpimästi, tää on loistava harrastus. Vähän toistakymmentä vuotta oon ajanut ja semmonen 80 000 kilometriä. Käynyt Saksassa, Kotkanpesällä, Norjaa on kierretty eestä ja takkaa ja ylhäältä ja alhaalta. Miehen kanssa loistava harrastus yhdessä ajella. Kokeile. No niin, tää on mun pyörä Road King 02. Amerikan tuontipyörä ja tällä mä oon kiertänyt näitä kokoontumisajoja ja tää Yyteri on semmonen yks must-juttu, että pidäs tosta vasaa kiinni vähän. Täällä täytyy käydä, kun kerran pääsee. Ja en mä mistään kaukaa Laitilasta, että semmonen 90 kilsaa. Ollaan ottamassa osaa myöskin tähän hyvän tekeväisyysajoon meidän Pink Ladies ryhmän kanssa, tallin kanssa. Tärkeän asian puolesta. Kollanuksen Juha ja Pollolasta ja ajokkina Suzukin GSX F7-puolikas. Oikein mukava tuommoinen katumatkapyörä, kevyt malli ja hyvin se toi 4 tuntia Poriin ja toivottavasti vielä takaisinkin. Niin eiköhän se tästä, että ihan semmonen vakio, ei ole marallettu. Vähän lisävarusteilla ja sopivasti alle 50 000 ajettu, niin oikein mukava peli. Tää on tämmönen 2001 vuosimalli Honda Golfingi, ajettu 211 000. Kunto noin yhtäkkiä kattoen näyttää uuden veroselta. Tästä yleensä pidetään parempaa huolta kuin emänästä kotona. Ja matka ei ole koskaan katkenut.
sen takia tekniikka olisi pettä. Me tultiin vähän tänne yyteriin, pitää hauskaa. Moottoripyörä, skootteri, on lälläripyörän namusia ja naisia katsastan. Moottoripyörällä ratsastan. Moottoripyörä, skootteri, on lälläripyörän namusia ja naisia katsastan. Moottoripyörällä ratsastan. Selkäni vasten puristuu. Moottoripyörä, skootteri, on lälläripyörän, namusia naisia katsastan.